Nyt on 5 viikkoa mennyt, ehkä pari päivää yli, siitä kun alkoi tämä kokeilu, että 2 treeniä päivässä ja joka päivä. Ja niin kuin mä silloin ekassa videossa sanoinkin, että milloin ne lepopäivät tulee. Ne tuleekin siinä, että tulee esimerkiksi joku työmatka tai sitten tulee joku muu asia ja meilläkin on tullut. Viimeksi käytiin mökillä ja siinä tuli itse asiassa useampi päivä, mutta silloin käytiin sitten tekemään oikeat treenit oikealla salilla, Lieksassa Tuukan salilla. Ja nyt viimeinen tämmöinen poikkeus näistä aamu- ja iltatreeneistä tuli 2 päivää sitten, että Olli tuli käymään Suomesta ja mä halusin tehdä tuolla Haasetsimillä sitten oikein treeni. Ja tässä pitää aina muistaa sitten semmoinen, että pitää osata kehoa kuunnella. Eli kun on tämmöinen oikea treeni, pitkä treeni, ja silloin kannattaa pitää se seuraava päivä lepopäivänä. Eli tänään nyt ollaan tässä aamutreenissä. Ja mä näytänkin tässä, miten mulla aina tämä rutiini menee. No ensin, kun mä herään, mä luen vähän aikaa kirjaa. Sitten toinen, mä oon syönyt 1/2 aamupalasta. Kahvista on juotu osa. Tässä on vitamiineja. Suurin osa näistä on itse asiassa elektrolyytit. Ubikoni on siellä kanssa se yksi C-vitamiini. Ja idea onkin siinä, että tai mikä idea, vaan mulla on semmoinen, että mä en halua mennä tyhjältä mahalla tekemään sitä 7 minuutin treeniä, vaan mä haluan vähän matkaa syödä, juon vähän kahvia. Ja sitten me tekee se treeni, tuun ylös, koska nyt ollaan kotisalilla. Ja sitten se on noin loput. Mä kerron vielä pari sanaa tässä, että miten mä oon muuttanut tätä treeniä, tai ehkä se on joutunut muuttamaan, koska taas pitää sitä kehoa kuunnella. Tämä alkoi silleen, että tehdään 15 toistoa joka liikettä. Sitten meni parisen viikkoa, sitten mä huomasin, että parempi on tehdä 12, koska painoja kuitenkin lisättiin pikkuhiljaa. Ja noin 3-4 viikon kohdalla mä pudotin sitten ne toistot 10 ja on edelleen lisännyt painoa. Ja sitten varmaan moni miettii, että pystyykö sitä kuinka pitkään jatkaa, että kun tässä on vähän tämmöinen kokeilu, että Milo ja härkä, mikä oli silloin Kreikan mytologiassa, tai ihan totta, että oli se tämmöinen olympiapainija, joka kantoi sitä vasikkaa ensin ja vasikka alkoi kasvaa ja niin edespäin. Ja kuinka pitkään sitä pystyy jatkaa ennen kuin tulee kickbackia. Ensinnäkin tässä kokeilussa nämä onkin ainoat boosterit, mitä on. Ei mitään semmoista, mitä pitäisi resepteillä kysyä. Ja mä oon huomannut semmoisen, että nyt kun painot alkaa kasvamaan, vieläkin pystyy tekemään sitä, ei tarvitse ikinä pistää vähempää. Mutta ehkä on niin yllättävää, että yhdessä vaiheessa jalat ei meinannut ruveta palautumaan. Nyt ne on harjaantunut, selkä on harjaantunut. Nyt onkin viimeinen, että kyynärvarret. Ei ole mitään tulehduksia, mutta mä huomaan, että ne on semmoista tuntuu, että ei palautu. Ja mä vaihdoinkin kulmatangon suoraan tankoon, että silloin käden kulma tulee vähän toinen, että se meneekin suoraan sinne hauikseen. Ja kaikissa liikkeissä on paino on lisätty aika paljon ainakin prosenteissa, että on muutama Davidin laite, että siellä taitaa ollakin joko koko pakka tai sitten melkein koko pakka jo. Ja miten tästä eteenpäin? Mä teen vielä jonkun aikaa, että 2 kertaa päivässä ja sitten voi olla, eli 2 kertaa päivässä koko kehon läpi, koska koko treeni on vain 7 minuuttia. Mutta ilmeisesti joutuu tässä lähipäivinä jopa tekemään niin, että jakaa sen treenin 2 osaan. Eli aamulla tekee esimerkiksi jalat, lisää siihen ehkä 1 liikkeen, vaikka maastaveto suorin jaloin. Ja sitten iltaisin tekee yläkeho ja sitten ehkä lisää siihen jonkun liikkeen, mutta parempi, ettei lisäile ennen kuin taas kokeilu edistyy ja katsoa, että miten. Koska ideahan on kumminkin se, että koko aika lisätään niitä painoja, mutta harkitusti, että ei mene jumiin. Ja tähän asti ne jumiin menemiset on kuitenkin pystytty estämään.
Eli ehkä tämä riittää tällä kertaa. Tehdään tuosta treenistä sitten erikseen video.